paperilla. Ihana. Äkkiä perään, menkää. Oi, hotellilla ollaan. Nyt mennään vähän ottaa hiukopalaa. Kello on 2.14 yöllä. Mutta täällä on kuulemma meille jotain syötävää. Niin... Ui. Käydään vähän syömässä ja sitten huoneelle ja nukkumaan. Sinne meni Emilia. Hyvää yötä! Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Kohteessa ollaan ja nyt ehditään tuolla. Me lähdetään käymään meren rannalla. Täältä menee tämmönen oikopolku. Niin... Savannien läpi. Oho. Siellä näkyy meri. Oi, että ihanaa. Noniin, ensitestit. Aika viili. Aika vilposa. Hyvä Nella. Nella painelee me uimaa. Hyvä. Aarteita, Nella löytää aarteita. Kiikotilomma löysin. Ihana on kirkasta vettä. Kattokaa. Aivan kirkasta. Ihana. No niin, kiitos meri. Ihana ranta, aivan mahtava, vai mitä Emilia? Kyllä, oli. Ai vitsi, vesi ehkä hieman vilposta, mutta kyllä siinä tarkeni. Kyllä tarkeni. Vaikka mä en uimassa käynytkään vielä, mutta tytöt kävi. Hyvä, se tuli kameralle. Täytyy mennä ostamaan släpärikki, näitä ei vihti laittaa uinin päälle. Joo, hyvä tarjotin. Tii pikaa shoppailut tässä näin. Oi, kato. Me pyydettiin, että me ostettiin tommonen uimapatia ja sitten uimarengas. Me pyydettiin, että jos he vois täällä sen täyttää, niin ne haki tommosen ankaraa ison vehkeä ja se yhdistelee sitä nyt jonnekin tonne. Ja tää olikin vähän isompi operaatio. Sinne pääsi Nella reppuseleikää. Nella meni altaaseen. Jee! Mahtava ilma. No Nella. Onko kivaa? Joo, nyt ollaan altaalla. Mä luulen, että saamme vietetäänkin sitten varmaan loppupäivä. Syö ja juo ja... Maistuuko? En ole vielä kerännyt maistaa, mutta on hyvältä näyttää. No niin. Kohta maistetaan. Tytöt siellä herkuttelee. Mäpä teen vielä tota... Kello on 10.02 ja me ollaan oltu aamusta lähtien ulkona. Me tultiin ihan hetkeksi aikaa tähän hotellihuoneelle huilaamaan. Ja Anella tuli vaihtaa vähän kuivaa päälle, kun ne tuolla altaassa polski, niin se altaan vesi on kuitenkin sen verran viileitä, että sit siinä tuli aika kylmä. Kietärä laittaa kuivattaa näköjään tukkaa. Ja Nella on täällä... Oi varakki! Nella on täällä puistossa. Joo! Tällä hetkellä täältä meidän huoneesta on siis tämmönen näkymä. Me ollaan itse asiassa pyydetty kyllä, että me saatais huone. Näkyykö se tuolta tuulialueelta? No siskolla ja meidän miehellä on huone tuolta altaan vierestä, niin me haluttais myös sinne. Meidän huone on siis tänne puistoon päin. Ja sitten meri on tuolla. Onhan meillä tietysti merinäköala, kun se tuolla niinku... Tuolla näkyy meri. No niin, me tultiin syömään nyt sitten. Mä näen,
10:45 kello, mulla on menossa käymään huoneella, vaihtaan uimapuvut päälle ja mennään uimaan. Paitsi että siellä alkaa kyllä 16:30 se ohjelma. No se tervetuloa. Vai oliko se 17:00? Uimallassa. Tänne. Ai. Vielä vaan. Tänne paljon. Kato eti. Maaja. No niin, kello on 5:50 ja me ollaan koko päivä oltu ulkona. Me ollaan oltu altaassa. Juotu limsaa ja vettä ja syöty jätskiä ja syöty. Ja niin. Mitäs me ollaan muuta syöty? Ja sitten me ollaan oltu puistossa Kiian kaatanut mättä. Ja sitten me käytiin sillä rannalla. Koputtiko joku ovea? Joo. Joo, semmonen päivä tähän asti. Nyt me tultiin tähän hotellihuoneelle ja me käydään suihkussa ja vaihdetaan vähän vaatetta päälle ja lähdetään sitten tonne dinnerille. Maha käyty syömässä täyteen, nyt käydään huoneella ja Nella menikin jo tuolla. Sitten lähdetään käymään vähän tuolla kävelyllä. Käydään ehtiin yksi kauppa ja sitten ehkä mennään vielä iltaohjelmalle, katsotaan miten jaksetaan. Mutta siis vitsi, täytyy sanoa, että on kyllä tosi kaunis tämä hotellialue. Ja kunhan huomenna selviää toi meidän huoneen kohtalo sitten, että mikä se on, että pysytäänkö tossa vai vaihdetaanko semmoseen huoneeseen, mikä meille nyt oikeasti kuuluisi. Niin. Mahtava auringonlasku. Ja löytyykö niitä? Ai joo, okei. Ai ettekö? Tää on nyt periaatteessa kivehdota päässä. No niin, mä luulen, että tää päivä alkaa olen tässä. Kello on 9:30. Me lähdettiin tuonne vielä kaupungille tuohon ihan lähelle muutaman paikkaa. Ajattelin, että käydään vielä, mutta Nellalla on loppu huumori ihan täysin, joten mä tulin Nellan kanssa takaisin hotellihuoneelle ja muuvakin lähti jatkaa vielä sitten eteenpäin. Ilma on ollut ihan mahtava, ruoka on ollut tosi hyvä. Tän huoneen kanssa on ollut vähän ongelmia tässä, koska tää ei ole siis semmonen huone, mikä meille on luvattu, mutta katsotaan huomenna. Kello 10 meidän pitäisi mennä tuonne respaan, niin katsotaan mitä ne sanoo meille sitten sieltä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jatketaan sitten seuraavalla videolla taas. Moikka!